Kupi on 2018. Moikka! Eli tänään mä teen videota, jossa mä kerron teille vähän asiaa Tubeconista ja kaikkea muuta asiaa Tubeconista. Tubecon on siis tänä vuonna 17-18.8. Messukeskuksessa Helsingissä. Ja Tubeconin lippuja te voitte ostaa tuolta alhaalta. Mä laitan linkin Tubeconin nettisivuille. Ja siellä on muutenkin kaikkea muuta tietoa ja kaikkea muuta liittyen Tubeconiin, joten kannattaa käydä myös siellä. Eli siis minä on tänä vuonna Tubeconissa tubettajana. Mulla on siis tänä vuonna Tubeconissa myös yksi meet and greet. Se on yhdessä Helmi Honkasen kanssa ja se on lauantaina kello 15. Ja mä en oikein tarkkaan tiedä missä se on, mut siis se on meet and greet 3. Ja Tubecon varmaan kertoo jossain niiden nettisivuilla, että missä se on. Ja Tubeconissakin saatte varmaan tietää, että missä paikassa se on siellä. Mut mä luultavasti kyllä ilmoittelen vielä lähempiin mun musikallissa, joka lukee tossa, ja mun Instagramissa, joka lukee tossa. Menkääpä seurailemaan! Tänä vuonna Tubecon tekee siis yhteistyötä Stockmannin kanssa, ja siellä on 15-16.8. tubettajia kuvaamassa omia videoita siellä Stockmannin näyteikkunassa, tai siellä jossain sinne rakentaa semmonen studio. Ja mä oon siellä kuvaamassa myös Helmi Honkasen kanssa videota, 7.8.12.2, joten te voitte tulla katsomaan sinne, kun me kuvataan videota. Mä en tiedä, unohdinko mä sanoa tässä jotain, mutta siis kannattaa seurata mua Instagramissa ja musikallyssä ja sitten tietenkin Tubeconia, niiden nettisivuja ja niitä Instagramissa, niin siellä löytyy kaikkea tarkempaa tietoa lisäksi. Mut mä en tiedä, mitä muuta mun tässä sanoa tässä, kun et tulkaa Tubeconiin, tulkaa moikkaa mua, olisi niin ihana nähdä teitä kaikki ja se olisi heippa!